oikein mukavaa sunnuntai-iltaa myöskin tätä selostavan puolelta. Kataloniassa odottava tunnelma. Odottava nimenomaan juuri siksi, että tätä taistoa ovat monet odottaneet. Barcelona vastaan Real Madrid. Kauden 2009-2010 ensimmäinen El Clasico. Luonnollisesti loppuun myydyllä stadionilla, jonka mielenkiinto, tai mihin koko jalkapalloilevan maailman mielenkiinto on tällä hetkellä kohdistunut. Arvioiden mukaan noin 1 miljardi ihmistä seuraa tätä jalkapalloottelua tänään. Ja tuttuun espanjalaiseen tyyliin tietysti niin suuri peli ja odotettu ja upea ja kaunis peli kuin tämä onkin. Liioittelumakua jälleen kerran ollut ilmassa. La Guerra de los Mundos -otsikolla eli maailmojen sota. Mari oli kyllä menossa. Marcelo, ja nyt olisi paikka iskeä, koska Dani Alveskin oli siellä ylhäällä. Ja katalonialaiset kyllä tietävät kertoa, kellä on pallo hallussaan. Marcelo on ajautunut jo sinne oikealle puolelle. Cristiano Ronaldon, oliko jopa ensimmäinen kosketus palloon? No, ainakin ensimmäistä kertaa hänet kunnolla nähtiin pallossa. Ja heti vaaran paikka. Barcelona-faneilla ei mitään suurempaa ole Cristiano Ronaldoa vastaan, mutta näissä Kataloniassa on vuosien saatossa nähty, että mitä suurempi tähti, sen suurempi vihelyskonsertti. Mutta ei tässä nyt sentään ihan Luis Figon desipeleihin päässä silloin, kun Figo pelasi ensimmäistä kertaa Madridin paidassa. Tämä on paitsio. Ja Stelicam Noun nurmelle kantaessaan tuota saatanallista väriä, jota myös enkelin väriksi kutsutaan, oli lehdistön mukaan kuulemma desibelimäärä saman verran, mitä lentokoneen noustessa ilmaa, joten silloin on ollut ihan kohtuullinen vihelyskonsertti tällä stadionilla. Iniesta nostaa siitä keskeltä, ja tämä ei ole paitsi, mutta ei myöskään. Xavi tuohon ehdi. Keitan roolihan on lisäksi kyllä muuttunut tällä kaudella aika paljonkin. Hän pelasi viime kaudella vielä paljon tuossa Busquetsin roolissa, eli keskikentän ja pohjalla. Nyt tämä rooli on muuttunut, ja sitten on Kakan paikka, ja nyt on Real Madridin paikka, mutta Victor Valdés torjuu Cristiano Ronaldon yrityksen. Loistelias torjunta Barça kasvatilta. Kaka rakentaa. Pique on siinä vastassa. Kaka menee väkisin Piqueesta ohi. Tekee vielä itselleen pikkaisen tilaa, vaikka Puyolkin yrittää tulla siinä estämään. Ja pelaa Cristiano Ronaldolle avopaikan. Ja nilkallaan. Ironisesti, koska Cristiano Ronaldossa nilkka on ollut kipeä. Victor Valdés torjuu. Ja nyt on sitten seuraava tilanne. Puskupaikka uudelleen. Se tulee Ramosille, mutta Barcelona purkaa tämän hieman kauemmaksi maalista. Mutta on paras maalintekopaikka. Se tulee Lusitani tähdelle, joka ei kuitenkaan tuosta onnistu. Tässä vielä Cristiano Ronaldon paikka toisesta näkökulmasta. Mahtava on Valdésin torjunta ja vähän heikokku kyllä portugalilaisen viimeistely. Ramos hienosti takaisin Ronaldolle, jolla jälleen vastassa Piqué. Edelleen Ronald pitää pallon hallussaan ja nyt on kyllä Marcelo aivan vapaana siellä laidalla. Marcelo, mutta viime hetkellä Iltarcan liukuu eteen. Sen ottaa Sergio Busquets. Carles Busquets sinne Barça maalivahdin poika. No niin, Slatuko siellä on tattareista päätellen eli tatuoineista. Kyllä. 53. minuutti, kulmapotku Barcelonalle, Xavi antaa sen ja nyt siellä on kyllä ukkoa. Pique on jälleen lähellä, mutta ihailtavasti kyllä Real Madrid pelaajat ovat vieneet näitä pääpalloja. Sitten on valkopaitojen vastaiskupaikka, Higuain 3-4 vastaa, tuleeko riittävän nopeasti nyt Real Madrid, Higuain harautuu, Higuain muuttaa. Puyol jälleen kerran kapteeni liukuu eteen. Se nyt melkein voidaan sanoa, että hän on estänyt nyt 2 maalia näillä oikea-aikaisilla liuillaan. No ok, ainakin 1, koska Marcelosta nyt ei ikinä tiedä, mutta Higuain nyt on aika varma kaveri pysyttämään häkkiä tätä nykyä. Vaikka alkutaipale Madridissa olikin aika vaikea. Mahtavaa peliä El Capitanilta. Pique on nyt siellä Zlatanin paikalla. Pallo oikea laittaa Keitalta ja sitten keskitys. Zlatan! 56.
Kuusamus murtuu! Sieltä jostain Zlatan nousee tilanteeseen ja iskee kahdeksannen osuvansa. Ja osaa jo Espanjaakin. Vamos huuto kuuluu huulilta Dani Alvesin. Ensimmäinen onnistunut keskitys tässä ottelussa. Kaikki muut ennen tätä ovat olleet pelkkää shittiä sinne maalin taakse tai mihin tahansa, mutta nyt ruotsalaisen vaikutus ilmeisesti on niin kova, että Dani Alveskin alkaa onnistumaan. Ja Pep juhlii penkillään. Thierry Henrykin siellä varmasti juhlii. Zlatanin osumalla Barça ottaa johdon 1-0. Las edessä. Ja mikä sitten oli? Sitten tulee Busquetsille, kun se varoitus tuli. Ei kai sentään, Busquetsilla on. Kuiten tuli kyllä! Voi Sergio Busquets, minkä meni nyt nuori poika tekemään. Yhtäkkiä. Ei herra, ei jesta sentään. Voi. Nyt kyllä Busquetsilla sitten. Tulee kyllä aika totaalinen pimennys nupissa. Siellä oli Abidal taustalla, Guardiola ottaa aika raskaasti, ei mikään ihme 1-0 maalin jälkeen. Täällä nyt ihan yhteen kyllä käydä. Benzema on nyt ainakin 11. Ahas, se on Cristiano Ronaldo, joka poistuu ja Yaya Touré tulee tilalle. Aika mielenkiintoista. No, Yaya Touré tulee todennäköisesti nyt siihen Busquetsin paikalle, Benzema puolestaan Cristiano Ronaldon tilalle. Xavin keskitys! Oi. Piqué lähellä nikata numerot 2-0. Lisäksi Real saa pelata tänä loppuun ja miehen ylivoimalla. Tapeloa pelaa Benzemaalle. Benzema Kakaalle. Kakaa harhauttaa ja menee Piqueestä ohi. Ja nyt on Benzema paikka. En nähnyt kukaan oli, mutta veikkaisin Pujolia. Kyllä. Kolmas liuku pallon eteen. Sitten Ramos ja ei onnistu. Ja ne tuohjaa sieltä poimiikin. Ja nyt pallo tulee hienosti siellä, mutta ei. Ai. Elsi, ettäkö se siellä oli hääräämässä. Raul ei onnistu. Katsotaan vaan uudelleen. Xabi Alonson kulma. Raul jatkaa ja Benzema on siellä. Pujolin längistä pallo suoraan Benzemaan linjalle, mutta oli aika heikko viimeistely ranskalaiselta. Toki se tulee nyt todella nopeasti, ottaa vielä siinä metrin ja kahden päästä vielä uuden suunnan. No niin, nyt Zlatan töni selästä, mutta ei tulla vapaapotkua tästä, 1,5 minuuttia aikaa. Jälleen olisi Barcelonalla, tai pitkästä aikaa oikeastaan vastaisku paikkana, eli Alves yksi onnistunut keskitys. Ja sitten Messille! Ei, mikä syöttö! Oi, Guardiolakaan ei edes ymmärrä, mitä tapahtui. Pyhä mies Madridin tolppien välissä kuitenkin pystyy torjumaan. Järkyttävän upea syöttö Dani Alvesilta. Voi, ja kauni senioriittakin tuulettelee siellä, mutta ei tänään. Ainakaan vielä. 7-3 maalintekopaikat. Xavi. Iniesta. Messi. Näistä luonnollisesti katalonialaisyleisö nautti. Ja Lassana Diarra lähtee sitten ulos. No niin, saatiinhan tähän vielä se toinen pudikkikin. Kyllä se odotettua oli siihen nähden, että vaikka ottelu nyt ei sinällään niin hirvittävän rikkonainen ja ruma ole ollut, mutta kun siellä nyt kuitenkin oli näitä miehiä, joilla puolustuslinjassa on aika monta miestä, joilla puolustuslinjassa kortti alla, niin nyt se sitten napsahti Lassana Diarralle vähän varomattomasti. Vähän tuollainen turhautuneen miehen taklaus. Valdes avaa ja Undian Majenko viheltää pillinsä. Siinä on tämän ottelun
tasoimaan saman tien Zlatan Ibrahimovicin osumalla. Klassikko ratkeaa ensimmäisen kerran tällä kaudella. Kataloniassa pelattu El Clasico on päättynyt. Blaugrana ottaa voiton ja se ottaa sen Zlatanin osumalla.